20. Oikee täys miinus 5. Vasen 3, vasen taka, risteys. 7. Oikee nopee, risteys, hiekkaa. 6, vasen helppo lyhyt, 7. Pikkunyppy täys 250. Oikee eri. 151. Vasen täys miinus. Huomio, pikkunyppy 1, vasen nopee. Ja oikee helppo. 3, vasen eri sisältä, sora jatkuu. 7, huomio, oikee taka, risteys, paalilta, ahdas. 300. Hyppytäys 5, vasen eri, älä pidä. 4, helppo, lyhyt 7, pikkunyppy täys 250, oikee eri 151. Vasen täys miinus 7, pellolle vaata. Vasen plus 7, vasen plus. Vasen täys 7, oikee täys miinus ja vasen täys pitkä 200. Huomio, oikee helppo, pitkä, vähän soraa. 8, vasen täys 7, vasen täys miinus, huomio 8, oikee miinus. Lopussa alas, hiekkaa. 5, vasen nopee, urat, sora. Miinus 8, vasen nopee, risteys, älä, kanttari ulkona. 8, vasen täys miinus, oi vittu, yli. Vasen loiva, 180, vasen loiva, pitkä, sisältä, 150, oikea loiva, pitkä. Jatkuu oikee helppo. Vasen täys 7, huomio vasen 2, soraa, vasen nopee paalilta. 7. Vasen täys 5. Oikee täys miinus. G4, vasen hidas, risteys, kapenee, muuttaa. 3. Oikee miinus, liukas. 5, hae oikee miinus, isolle. 5, paalilta vasen nopee. 7. Vasen täys 4, oikee täys miinus, 2, vasen plus. 3, oikee loiva, älä, 6, vauhti pois. Vettä 2, vasen 4. Vasen nopee, risteys. 5. Oikee hidas, risteys. Vasen K, pitkä. 3. Oikee plus, urat, maali 7. Ei niinku kerrasta oppi. Niin, mutta mä ajattelin, että vittu mikä siinä, satana. No. Kokeilla jarrupaikka, kun ei sinne mitään käy. Oikee loiva, sisältä 3. Ahdas, vasen helppo, paha sumppu 6. Oikee täys miinus 5. Vasen loiva, lyhyt, sisältä reuna, oijos sumppuun. Ja vasen täys ja oikee täys miinus, lopussa yli 5. Oikee helppo, huomio 7, vasen hidas, reuna. 201. Oikee täys, yli. 150. Oikee täys, miinus, yli. Hyppää 120. Vasen täys,
100. Nyppy täys 150. Vasen täys 150. Oikee täys miinus 100. Vasen täys ja oikee täys 100. Pikkunyppy täys ja vasen täys miinus 200. Huomio kasan jälkeen oikee nopee risteys pienelle soralle. 100. Oikee lois suoraksi. Vasen miinus paalit 6. Maali oikee plus. Noin, onneksi olkoon. Se oli hauska ralli. Se oli.